Yleensä Tampere tarkoittaa tätä. Tai tätä. Tai tätä. Mutta tämähän on vain hyvin pieni osa Tamperetta. Tämä on minun Tampere. Vuonna 1972, kun Teisko liitettiin... Ai niin, että Teisko Tampereeseen, kyllä se sillä tavalla on, että kyllä se meni toisinpäin. Tampere liitettiin Teiskoon. Täällä on niin suuret alueet, järveä, mettää ynnä muuta. Missä on bussi? Niin, ja onhan Teiskossa Tampereen ainoa lentokenttä. Mutta tällä kertaa päätämme lähetyksen keskelle Tamperetta. Niin, tai Teisko oikeastaan. Niin, koko kuntahan nimettiin aikanaan sen kylän mukaan. Teisko on Teisko.